No niin, testissä Tony Placen DIY, eli DIY, itse tehty ruiskuvanki, vuosimallia 2017, monkeli, mihin on istutettu vuoden 2019 mankin ruiskutekniikka. Tää on kisakireä laite. Tää on aika mielenkiintoinen, kun tää on tämmönen vähän. Mittariin mennään kyllä isoa kovaa pinnassa nyt. Vauhti alkaa pikkuhiljaa olla vähän laittomalla puolella. Kuuskytä tää mittariin huiputtaa. Mä en tiedä, täällä taitaa olla se viritysohjelma sisällä, eli isompaa imukaulaa on ja vähän viritysohjelmaa. Ei vitsi, kun mankeissa rasahtelee vaihteet aina. Tästä raakana tupaa. Ei vaan. Mittarissa on 6664. En mä tiedä, käykö tää ruisku ehkä vähän tasaisemmin. Ehkä mahdollisesti, en mä tiedä. Mankit on aina muutenkin vähän semmosia. Mut ehkä se lähtee ruiskulla vähän paremmin käyntiin, en mä tiedä. En mä tiedä, ihan mukavan pehmeä alusta. Ja kääntöympyrä on ihan hyvä mankilla. Mennään kohta tonne kivikkoon. Hyvin tää toimii. Vähän tää on ehkä alustaltaan tämmönen lössö, mutta on täällä toki jonkin verran jo rullattu. Mennään mankilla tänne. Tässä taitaa olla pohjapanssori. Enduro mankilla täällä tänään näin. Siis tää on kyllä oikeesti aika high tech. Katsotaas, missä me saadaan käännettyä tää ympäri. Ei ajeta kalliota alas, vaikka joku katsoo sitä todennäköisesti ehdottaa. Enduromanki tänään testissä. Siis miettikää, tää on ihan kuin nykyaikainen valkokilpi enduro. Täällä voi ajaa täällä. On oikein vakiovarustena aluminen pohjapanssari ja ruiskutusjärjestelmä. Ja tässä on jopa peilikin. Toki vähän näissä voisi olla enemmän tehoa, mutta toki tää on mopon kilvissä, niin on ihan ok.